No niin, tervetuloa etäluennolle Kemistä. Täällä on paikalla liikunnanopettaja Olli Kelhäs, olen minä, ja sitten tästä vieressä on fysioterapeutti Jari Poikela. Terve vaan kaikille. Ja me kerrotaan teille nyt siitä, miten me ollaan yhdistetty meidän personal trainer-mallia Move-mittauksiin. Ja mennäänpä siitä heti ensimmäiseen diaan. Eli täällä nyt on joitakin linkkejä siitä, miten meidän PT-malli on näkynyt mediassa. Me ollaan aika pitkään tätä jo kehitetty ja se on saanut aika paljon näkyvyyttä. Ja varmasti tärkein juttu on se, että meidän PT-malli oli pohjana, kun Likes lähti tekemään omaa mallia personal trainer-toiminnasta koulussa, ja sitä kauttahan se on sitten levinnyt ympäri Suomea tämä PT-toiminta koulussa. Viime vuonna oli tämä Erasmus-hanke, mikä osaltaan pohjautui myös tähän PT-malliin, että yhteistyössä Unkarin ja Liettuan kanssa käytiin vaihtoehtoja läpi lasten ja nuorten liikuntaharrastuksen jättämisen ehkäisy ja muuhun, niin sielläkin sitä käytiin aika lailla läpi. Kyllä, ja siinä tuli esimerkiksi vinkkejä siihen, miten tämmöistä psyykkistä valmennusta voi yhdistää PT-toimintaan, että siellä Unkarissa ollaan aika paljon eellä tässä asiassa. Tässä on linkkejä, eli kun aukaisette dia-esityksen, niin jokainen voi käydä itse tutustumassa, että minkälaisia juttuja on mediassa ollut ja minkälaisessa ollaan oltu mukana tähän hankkeeseen liittyen. Ja 8 vuotta tämä on pyörinyt, että tämä on alkutilanteesta aika pitkälle jo jalostunut. Joo, eli tavoitteena meillä on laaja-alainen hyvinvoinnin tukeminen. Ja tuossa esityksessä nyt näkyy tärkeimpiä syitä. Totta kai yleiskunnan kohottaminen on tärkeää, mutta sanoisin, että vähintään yhtä tärkeää on yksinäisyyden vähentäminen. Jotenkin tuntuu, että mitä pitemmälle tämä meidän PT-malli on kehittynyt, niin sitä enemmän korostuu just tämä muut elämän osa-alueet kuin se yleiskunta. Mitä? No, kyllä 8 vuotta sitten, kun tätä aloitettiin, niin aika keskeinen osa oli, että yritetään nostaa oppilaiden yleiskuntoa, ja se oli hyvinkin fyysisiä harjoituksia ja harjoitusohjelmia, mutta tässä tämä malli on oikeastaan vastannut tätä ajan kulua, että nykyään siellä korostuu, että yllättävän moni lapsi on yksinäinen esimerkiksi, että koulupäivän jälkeen ei ole kavereita, kenen kanssa toimia, niin harjoituksessa yritetään sitten huomioida, että voisi saada niitä kaverisuhteita ja voisi olla joku, kenen kanssa mennä nuoriskalle, ja siinä sivussa myös treenataan erilaisia kestävyyskunnan ominaisuutta, eli lihaskuntaa tai ryhtiin liittyviä asioita. Ja on niin kuin nivottu aika lailla yksilölähtöiseksi tämä, että ei pelkästään mietitä fyysisyyttä, vaan mietitä, että mistä se ehkä kumpuaa se, että liikunta ei ehkä ole vielä siihen asti niin paljon motivoinut. Mutta että tuossa on muutamia syitä, mitä on, mutta että ei ole rajattu ketään ulos, että aina tarpeen mukaan, mikä nousee sitten liikunnanopettajalta tai terveydenhoitajalta, niin muodostetaan niiden pohjalta noita ryhmiä, ja niistä puhutaan vähän myöhemmin lisää. Tässä on vähän tilastoja, kuinka paljon tämä meidän toiminta nyt tavoittaa. Eli Hepola on 2-sarjainen yläkoulu, ja sieltä on noin 40 yläkoululaista tällä hetkellä mukana, alakoululaisia 25, alakoulu on kans 2-sarjainen. Syväkankaan koulu on taas tullut aika vasta mukaan, eli siellä on 1 toimintavuosi takana ja sieltä on nyt 30 yläkoululaista mukana. Onko Jarilla tähän kommenttia? Joo, Syväkankaan koulu on tullut joulukuussa mukaan, vähän marraskuussa haettiin lähtöviivaa, joulukuussa aloitettiin sitten, ja nyt alkukevään pyöri normaalisti, tietenkin nyt on vähän poikkeusolot sitten, niin katsotaan miten se jatko pyörii, mutta valmiilla toimintamalla ja oikein mukavasti on lähtenyt liikkeelle, että Hepolassahan tämä on ollut pitkälti jo käytäntö, että oppilaat itse kyselee, että saako tulla ohjaukseen ja heillä on omia tavoitteita mietittynä, niin
aika kiva lähtökohta. Ja sitten kun koulun henkilökunta on 8 vuoden aikana tottunut meikäläisen naamaan, niin ne tulee paljon helpommin kysymään, että mitä voisi tehdä ja olisiko ohjauksissa tilaa ja niin edelleen. Niin pikkuhiljaa se sitten vakiintuu Syväkankaallekin, kun tässä vähän mennään eteenpäin ja naama tulee tutuksi ja malli. Niin, täällä on sitten erilaisia oppilastyyppejä. Joo. Eli käytännössä heikkokuntoiset oppilaat tai sellaiset, joilla ei oikein liikuntaharrastusta, liikkuu vähän eikä ole ehkä saanut niitä onnistumisen kokemuksia liikunnasta, niin niitä on suhteessa eniten, jos määrällisesti mietitään. Sitten on jonkin verran sellaisia oppilaita, jotka tarvitsevat fysioterapiaa. Voi olla kun loukkaantuneet, että hetkellisesti tarvitsevat jeesiä tai sitten jotain pidemmän aikaväli toimintakyvyssä ongelmaa tai jotain sairaudellista tilaa, että pitää sitten jeesata, niin niitä on. Sitten on joidenkin kanssa ihan päinvastoin, että yritettekin rauhoittua ja rentoutua. Että on tällaisia ylivilkkaita nuoria, jotka, mä tykkään puhua dynaamisista nuorista, se on aika kiva ryhmä, kun sen saa kanavoitua hyvin, niin niiden kanssa opetellaan sitten, että välillä pystyisi niin kuin rentoutua ja keskittyä vähän pitempäänkin. Että. Ja ehkä tästä, minkä haluaisin nostaa, on aika uusi ryhmä, on tällainen passiivista syrjään vetäytyvät, että en tiedä miten Olli näkee, mutta mun mielestä viimeisen 2-3 vuoden aikana tämä ryhmä on kasvanut, eli tosi mukavia nuoria, ei mitään sellaisia niin kuin ehkä vastenmielisiä kokemuksia liikunnasta, mutta että sellainen passiivisuus on, että mieluummin jättäytyy vähän syrjään ja ei ehkä halua aloittaa mitään tai se aloittamisen vaikeus on hankala, niin tämä ryhmä on ollut kasvussa viime vuosia ja vaatii aika paljonkin nykyään huomiota, vaikka ei niin määrällisesti ole paljon, mutta ohjauksellisesti niin joo, vaatii kyllä paljon sen, energiaa. Kyllä tämän tyyppisten oppilaisten määrä on lisääntynyt minunkin mielestä ja just perusliikunnassa niin näiden oppilaiden huomioiminen on aika vaikeaa monesti, koska on kuitenkin se ryhmä vedettävänä siinä koko ajan. Ja sitten ne syyt, miksikä monet ei tule nykyään ryhmään mukaan, niin niitä on tosi monia. Ehkä semmoinen keskeisin on, että he kokee, että ne tulee kiusatuksi. Omat taidot ei ole ehkä sillä tasolla, että ne uskaltaa sen takia tulla mukaan. Ja sen takia on hirveän hyvä, että ne pääsee sitten treenaamaan näitä taitoja pienemmässä ryhmässä tai sitten yksilöllä. Ja sanotaanko tuosta vielä, että viime vuosina on myös lisätty tällaista maahanmuuttajataustaisten nuorten toimintaa mukaan, eli pyritty integroimaan uusia maahanmuuttajataustaisia oppilaita näihin jo olemassa oleviin ryhmiin ja sitä kautta saamaan kavereita ja vähän niin kuin pääsee mukaan porukkaan, niin se sitten on helpottaa sitä kouluelämääkin, kun siellä voi kavereiden kanssa välitunnillakin touhuta, kun tulee tutuksi. Kotouttamisen väline siis. Niin. Täällä oli tosiaan linkkien takana Lapin Move-tilastoja. Täytyy nyt todeta, että meidän osalta me ollaan aika paljon siinä aika lähellä sitä valtakunnallista keskiarvoa monessa asiassa. Ehkä joissakin tilastossa kyllä sitten aika paljon perässäkin. Että meillä on ehkä aika haastava oppilasaines tässä mielessä. Avun tarve on aika monesti suuri. Sitten, kuinka Move-mittaukset linkittyvät toimintaan? Eli kun Move-mittaukset on tehty, niin aletaan miettiä niitä tarpeita ja sitä, että ketä me lähdetään ohjaamaan PT-ryhmiin. Ja kyllä minä itse nostaisin tämän liikkuvuuden tosiaan ihan keskeisimmäksi asiaksi. Ainakin itsellä se nousee siellä, kun täyttää sen ryhmäkohtaisen lomakkeen, niin aina silloin, kun huomaan, että siellä on 3 kohdassa liikkuvuusosiosta joku kohta, että ei ole mennyt läpi, niin sitten alan jo pikkuhiljaa miettimään konsultointia Erkkarin kanssa ja sitä kautta sitten
sitten kun on suostumiset siihen saatu, niin sitten lähdetään tarjoamaan myös PT-toimintaa. Ja miksi, tai itse olen vuosien saatossa nyt huomannut tämän, että mikä, tai ketä ne monesti ne liikkuvuusongelmaiset on, niin siellä on aika paljon joukkuepelaajia. Joo, se tämä on aika raaka kahtia jako, mutta että kyllä niin kuin paljon harrastavilla nuorilla esiintyy todella paljon liikkuvuutta. Se, että harrastaa jotain lajia erittäin aktiivisesti, niin ei välttämättä silti tarkoita hyvää liikkuvuutta. Että nykyään vähän sillä lailla aktiivinuoret harrastaa todella suuria määriä, ihan 8-10 tuntia sitä omaa lajiaan viikossa. Mutta että sitten kaikki se palauttava liikunta, mikä voitelee niveliä ja saa vähän niin kuin kehossa palautumista käyntiin, niin se on melko vähän, eli tällainen arkielämä. Elämän pyöräilyt, kävelyt, sitten muiden lajien harrastaminen, että onneksi koulussa tulee sitä kautta vaihtelua, mutta että se on yksi syy, että yksipuoliset liikemallit, niin ne keho kuormittuu koko ajan yksipuoleisesti. Ja siitä seuraa sitten tällaista kireyttä ja jäykistymistä. Toki osalla myös voi olla se, että kehohuoltoa vähän laiminlyödä, että on niin paljon energiaa siihen omaan harrastukseen, mutta sitten vähän se taustahomma jää sieltä vajaaksi. Sitten taas passiivisilla on tämä aika selkeä juttu nousi, että yksipuolinen elämäntapa, että paljon istumista, vähän vaihtelua päivittäisiä liikemalleista, ei käy juurikaan kyykyssä päivän aikana tai viikonkaan aikana, vaan se on niin kuin hyvin rajoittunut ja pienillä liikeradoilla se päivittäinen liike. Niin pikkuhiljaa me hukataan sitten niitä liikemalleja, mitä meillä ehkä joskus on ollut. Niin ne on yksiä syitä siihen liikkuvuushaasteisiin, mutta sitten on toki myös paljon vaihtelua nuorten välillä, että siellä voi olla loukkaantumista takana tai on vähän aikaa sitten ollut kasvupyrähys, että keho vähän hakkee vielä itseään, että miten tässä asettuisi tähän, niin tällaisia ohimeneviä juttuja. Tässä nyt on sitten heittotesteistä yksi esimerkki. Haluaisiko Jarja avata, että miten jos on huomattu tämmöinen silmäkäsikoordinaation vaikeus, niin mitä siinä sitten voidaan tehdä? Joo, totta kai siinäkin sama juttu. Move-testit näyttää tosi hyvin isommalle ryhmälle, että missä mennään ja näin, mutta sitten kun mennään sinne yksilön tasolle, että aletaankin sen nuoren kanssa toimia, niin siellä voi olla tosiaan vähän niitä aikaisempiakin juttuja, että liikunta ei ehkä yleisesti ole ollut vielä niin motivoiva, että pelkästään, että sä löydät liikuntalaji, niin se jo parantaa noita tuloksia, että alkaa tulleen päivittää enemmän aktiivisuutta, mutta että jollakin voi olla vähän pelkoa. Ehkä nuorilla tytöillä näkyy pallopeleissä vähän pelkoa, että saatetaan pelätä palloa, se pallo koetaan vähän epämiellyttävänä välineenä, niin sen kanssa ei tule niin paljon värkättyä, että siinä voi olla haasteita niin sanotussa esineen käsittelystä, kun sen kanssa ei ole vietetty aikaa. Tietenkin silmä-käsikoordinaatio muutenkin, että minkälaisiin lajeihin on niin kuin tottumus ja mitä on harrastanut, niin se näkyy. Mutta näihin liikkuvuuteen ja tähän on oikeastaan helppoa puuttumisia sille, että voidaan räätälöidä henkilökohtaisia ohjelmia, että mitkä nivelet siellä tökkii tai onko jotkut lihakset kirreinä, niin niihin harjoituksia. Tai voi olla ihan yleisohjelmia, eli aika moni näistä menee ihan simppillä perusohjelmalla ohi, eli ei tarvi niin sanotusti pyörää keksiä montaa kertaa uudelleen. Joidenkin kohdalla taas sitten voi olla se, että ihan tekniikkaharjoitusta pienryhmässä, että voi olla tällaista, että olo on, että ei ole itseluottamusta tai sellaista siihen pallon käsittelyyn. Sitten kun vähän aikaa saa kannustavansa ilmapiirissä tehtyä toistoja ja harjoiteltua, niin huomaakin, että hei, mä oikeastaan pystyn tähän. Ja sitten se pallot ja muut välineet muuttuukin houkuttelevimmiksi, että tulee niissä kehitystä. Sitten vähän näistä rooleista. Eli Move-mittauksen osalta niin kyllä liikunnanopettaja tietenkin on se ensimmäinen, ja tietenkin luokanopettaja, joka tekee niille pienemmille, mutta meillä nyt on toistaiseksi ollut enemmän yhteistyötä PT-toiminnassa yläkoululaisten kanssa.
niin eli me tuodaan huoli esille terveydenhoitajalle ja sitten selvitetään mahdollisuus PT-toimintaan. Koti täytyy olla tietenkin alusta lähtien aktiivisesti siinä mukaan. Ja monesti toki myös terveydenhoitajat voi kysyä, että ei, että olisikohan tällä oppilaalla mahdollista päästä PT-toimintaan mukaan. Ja sitten ollaan yhteydessä Jariin ja sitä kautta se homma lähtee liikkeelle. Joo, itsekin käyn koululla noin kerran 2 viikkoa ja vietän päivä siellä, niin opettajat ja luokanvalvojat ja terveydenhoitajat ja rehtorit ja tietenkin lasten vanhemmat tuntee lapset paremmin, että tämä yhteistyö näiden roolien välillä, että opettaja, luokanvalvoja ja muiden, niin se on ihan keskeistä tämän PT-mallin toimimisen kannalta, että sieltä tulee se info, että olisi tällainen oppilas ja kaipaisi pikkusen tällaista apua, että minkälaista toimintaa voisi tarjota sitten. Että tuon nostaisin esille, että aina kun kyse on ala-asteelaisesta, niin koti pitää saada siihen mukaan, koska ala-asteelainen ei täytä jääkaappia, jos on vaikka ylipainoa tai muuta taustalla, niin ravintoratkaisut tekee kyllä useimmiten vanhemmat. Toinen on sitten, että minkälainen suhtautuminen vanhemmilla itsellään on liikuntaa. Että jos se liikunta koetaan jo vanhempien toimesta epämiellyttävää, niin sitten tavallaan se terveysneuvonta pitäisikin suunnata myös sinne vanhemmille päin, eikä pelkästään sille nuorelle. Että aina kotiin mukaan ja aina peruskoulusta on kyse, niin yläasteelaistenkin kanssa, niin selkeästi kysyä kodin kanssa, että olisiko tällainen ok ja oppilaan joo, kanssa. Että toisaalta täytyy sanoa, että yläkoulusten osalta niin moni heistä voi itsekin tulla kysymään, että hei, että pääsisiköhän siihen PT-toimintaan mukaan. Se vähän vaihtelee alakoulusten ja yläkoulusten välillä, mutta tietenkin keskeisin, että jos haluaa vaikutuksia, niin silloin totta kai perhe täytyy olla alusta lähtöön. Ihan jo lupienkin kannalta niin täytyy olla mukana. Palaute oppilaita ja vanhemmilta. No, tähän on sen merkki, että kun vanhemmilta tulee myönteistä palautetta, niin jotakin on mennyt kovastikin oikein. Ja se kertoo paljon, että monet oppilaat haluaa olla siellä jaksolla pitkään. Aina joka kerta, kun se on, ja he kysyvät, että hei, että onhan meillä tänään, tuleehan Jari tänään koululle. Joo, ja oikeastaan palautettahan on monenlaista, mutta nuo on ehkä ne mittarit, mitä itse arvostaa tosi paljon, että tuleeko se oppilas hymyisä sui ohjaukseen, että onko se sellainen kiva asia, päivän kiva juttu se, että nyt on liikuntatuokio ja muuta, että vaikka se tulos ei näkyisi vuoden aikana, mutta jos sitä jatkuu, että joka kerta se ohjaus on hyvä tapahtuma ja odotettu tapahtuma, niin voi olla lähes varma, että se käyttäytyminen liikuntaa kohtaan ja motivoituminen siihen alkaa pikkuhiljaa muuttua ja alkaa vapaa-ajallakin olleen sellaisia juttuja, että mitä mä voisin harrastaa. No tässä meillä vähän taustaa, eli 2012 PT-toiminta jalkautettiin ja taustalla oli liikuntaluokat, eli liikuntaluokkatoiminta käynnistettiin Kemissä ja alettiin miettimään urheilijoiden kautta, että minkälaisia tarpeita urheilijoilla voisi olla fysioterapialle, minkälaisia rasitusvammoja heillä voi olla. Sitten pikkuhiljaa alettiin laajentaa niin ylipäätänsä liikuntaan, että alettiin ottaa enemmän kaikenlaisia oppilaita mukaan toimintaan. Ja sitten pikkuhiljaa se on mennyt enemmän tähän syrjäytymiseen ehkäisyyn ja toisaalta taas ollaan ehkä nyt siinä viimeisen nuolen kohdalla, mikä näkyy, eli ennaltaehkäisevässä työssä. Ja sinnehän sitä täytyisi koko ajan yhä enemmän viedä. Tämä kuvastaa aika hyvin ehkä koko niin kuin koulumaailmassa ja yhteiskunnassa tapahtuneen muutokseen, että se on pikkuhiljaa menossa tuon urheilun ja ehkä suorituskeskeisyydenkin kautta kohti, jos tällaista elämäntapaa, hyvinvointia ja muuta. Ja me on otettu aika isosti nyt mukaan tuo, että me halutaan olla läsnä vaikuttamassa niihin nuoriin, joilla on riski syrjäytyä tai jotka ei koe, ole saanut liikunnasta hyviä kokemuksia tai ei ole innostunut siitä vielä, että oltaisiin vahvasti vaikuttamassa jo kouluaikana, kun nuoret on sidoksissa yhteiskuntaan vielä tiiviisti, niin sillä on hyvä mahis vaikuttaa.
Ja tässä vähän tulevaisuuden suunnitelmista, eli meillä olisi toiveessa, että me saataisiin harrastetunti koulupäivään syntymään jossain vaiheessa. Se, että mille kaikille ikäryhmille, niin se on semmoiset ovat ollut auki ja kaikki, mikään ei ole vielä varmaa, mutta uskon, että ei me kauan vielä, niin on alakoulun luokilla tulee olemaan harrastetunti, jossa saadaan niin isoksi osaksi koulupäivää se, että siellä on kolmas sektori mukana ja erilaisia liikuntakerhoja ja harrastekerhoja, musiikkia, taidetta olisi enemmän mukana. Toivottavasti näin tapahtuu. Sitten yksi keskeinen juttu on se, että tämä PT-toiminta, niin tämä pitäisi aloittaa aikaisemmin. Eli vähitellen on tullut sellainen tunne, että se 8-luokan move-mittaus, niin se tulee pikkusen myöhässä. Että ehkä sitä 5-luokan move-mittausta voisi hyödyntää enemmän. Toki se on tärkeää sillä kasillakin, ja monethan silloin herää siihen omaan terveyteen ja alkaa pikkuhiljaa yhä enemmän päättää omista asioistaan, mutta ennaltaehkäisevän työn kannalta niin tietenkin se varhainen puuttuminen olisi parempi. Käytännön kannalta itse olen huomannut, että se 8-luokkalaiselle ehdotettu silloin elämässä on muitakin vaiheita päällä, niin joitakin jopa voi olla vähän silleen harastella. Tulla kysymään sitä neuvoa ja muuta, että jos se alkaisi vähän aikaisemmin, siitä ehkä muodostuisi elämäntapa ja vähän aikaisemmin, että miten pitää huolta terveydestä. Ja kyllähän, jos ennen mopokorttia se lopetettiin liikunnan harrastaminen tai joku päälaji, niin kyllähän niin kuin droppautissakin se tuli selkeästi ilmi, että se alkaa tapahtua se liikunnasta poisjäänti jo aikaisemmin, että tuossa 6. luokan paikkeilla, että siinä olisi ehkä se paikka nykyään tehostetusti alkaa jeesaamaan niitä oppilaita, jotka motivoituivat ja jotka kokisivat, että he haluaisivat jeesiä. Kyllä. Ja sitten tuolla on viimeiseksi mainittuna tuo Heija Heija. Meillä on Kemissä ollut koko talven nytten pilotointina Heija Heijan käyttö tämmöisenä kunnan hyvinvointityökalun. Ja meillä on siitä nyt kyllä tosi hyviä kokemuksia. Ja nyt tänä korona-aikana niin vaikuttaa siltä, että tämä Heija Heija pelastaa kyllä meidän liikunnan opetusta tosi paljon. Eli me pystytään nyt tämän hyvinvointisovelluksen sisällä järjestämään liikuntatunteja, muodostaa sinne sisälle liikuntaryhmien mukaan tämmöisiä virtuaalisia luokkahuoneita, jossa voi järjestää erilaista toimintaa. Ja sitten siinä voi myös opettaja sitten kontrolloida sitä oppilaiden tekemistä. Ja sitten PT-toiminnan kannaltahan tämä on myöskin tosi tärkeä juttu, että sitä voi hyödyntää myös PT:ssä, että siellä on oma ryhmä ja sitä kautta voi myös sitten ohjeistaa oppilaita pitämään itsestä huolta vapaa-ajalla ja nimenomaan hyvinvointi-eellä, ei välttämättä mitenkään urheilu-eellä, vaan hyvinvointi. Musta taas syö oikein ja levätä paljon ja niin. Kyllähän tuo on erinomainen työkalu siihen, että ei kaikki nuoret halua vähän niin kuin koulussa ohjausta tai muuta, että joillakin voi olla pieni sen kynnystä mieluummin vapaa-ajalla tekisi omaehtoisesti sitä. Niin Heija Heija on siihen kyllä erinomainen työkalu, että sitä voidaan tarjota. Ja esimerkiksi tosiaan, kun siellä on yksi osa-alue on liikkuvuus, niin esimerkiksi jos MOVE-mittauksesta näkyy, että liikkuvuus on kanssa ongelmia, niin siinä on aika helppo ihan kaikkien opettajien räätälöidä siihen joku liikkuvuustehtävä. Kyllä. Joo, katsotaanpa, oliko meillä vielä, tämä taisi olla meillä viimeinen juttu. Tähän täytyy sitten lopuksi kertoa, että toivottavasti käytte tutustumassa myös meidän videoon, joka siellä on meidän parista PT-ryhmästä. Se on semmoinen tosi hyvä mielen video ja sitä tulee ainakin itselle tosi hyvä mielikösen katsoa. Haluatko kertoa siitä lyhyesti? Joo, no siinä on kuvattu pari erilaista ryhmätilannetta, että toisessa on idea, että kun on sattunut vähän loukkaantumista eikä voinut liikuntatunneen osallistua, niin pidetään kuitenkin niin kuin liikunnan riemusta kiinni ja samalla pystytään reenaamaan just tätä heittoa silmäkäsikoordinaatiota samalla ja toimii porukassa.
Niin se on hyvän mielen video, että voi vähän sovellettua liikuntaa harrastaa siinä ja pysyä kuitenkin liikunnassa kiinni, vaikka onkin vähän haastavampi tilanne. Ja toinen on sitten kuvastaa sitä, että nuoret voi pyytää erilaisia ohjelmia, että siinä ohjataan yhtä harjoitusta yläasteella kasiluokkalaisille nuorille heidän omien toiveidensa mukaan, että mitä he missään olisi kehittynyt. Se on yksi esimerkki, että pintaraapasuna, mutta ehkä se näyttää vähän, että minkälaista sisältöä siellä meidän tunneilla sitten on. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitos. Tämä oli mukava uusi kokemus, että toivottavasti saitte irti tästä meidän luennosta ja meihin voi reippaasti olla yhteydessä aina tarpeen mukaan ja mielellään. Kyllä, mielellään kerrotaan lisää, jos jotakin voi.